No niin, tervetuloa Juhan puuhanurkkaan Panamassa. Mä oon nyt avannut itselleni kookospähkinän. Mä tein sen täällä mun machetella. Ja tää näyttää nyt täältä. Täällä on kookosmaitoa sisällä ja siinä on tuo liha kivasti ympärillä. Eka mitä mä teen, niin mä laitan sinne rommia. Tää on paikallista herkkua, Ron Abuelo. Noin. Tähän tämmönen rommikookossekoitus. Pistetään kivasti rommia. Sitten pitää ottaa vähän huikkaa, koska ei mahu muuten lisää. Oikein hyvä. Ja sit mulla on jääpaloja tässä. Mä otan sieltä yhden. Mä oon tässä laittanut tänne jo pari. Pistetään yksi sinne. Noin, nyt se on aivan piripintaa täynnä. Nyt mulla on kookos, rommi ja jäitä sekoitus. Oikein mukavaa sunnuntaita.